poliisista päivää. Olen Riku Sukari, nettipoliisi täältä Aurajoen rannalta, eli Suomen Turusta. Nyt poliisin liityttyä tubettajien joukkoon, niin mukaan tulee vähän uurteisempaa naamaa, mutta ei anneta sen häiritä. Me ollaan poliisissa huolestuneita erityisesti täällä netissä niin vellovaan vihapuheeseen. Ja haluttaisiin vaikuttaa siihen, että määrä ei ainakaan lisääntyisi. Tämä vihapuhe itsessään on vaikea termi, eikä sitä ole määritelty rikokseksi Suomen rikoslaissa. Mutta kuitenkin voidaan kansankielellä sanoa, että se on pahan puhumista toisesta ihmisestä. On sitten motiivina joku rasistinen juttu tai muu suvaitsemattomuus, mutta kuitenkin kumpuaa vihasta. Vihan puheen kohteeksi voi kuitenkin joutua maahanmuuttajien lisäksi myöskin vammaiset tai joku muu vähemmistöryhmä. Olen jonkun verran nettipoliisin työssä niin lukenut näitä nuorten WhatsApp-ryhmiä ja todennut sielläkin, että aika nopeasti se keskustelu lähtee sellaiseen ikävään suuntaan ja tämmöistä ikävää huutelua esiintyy. Mutta me käännämme katseet kuitenkin nyt sitten positiivisempaan suuntaan ja ei puhuta vihapuheesta enää, vaan puhutaan kivapuheesta. Ja me tarvittaisiin sut mukaan tähän meidän kampanjaan. Eli jos ja kun sulla on käytössä joku someprofiili, niin täkää siihen taustalle kiva puhe ja näin oot mukana sitten meidän tässä projektissa. Näillä pienillä teoilla on suuri merkitys ja hyvät tavat tarttuu. Puhe on poliisin paras työväline. Ja me käytetään sitä joka päivä eri tehtävillä ja keikoillaan. Ja voidaan ajatella, että puhe on ikään kuin tämmöinen pieni laivan peräsin, eli mikä on pieni osa, mutta sillä osalla on valtavan suuri merkitys. Eikä me tätä valitettavasti aina muisteta. Mutta ei tässä muuta, niin se on nyt moro tamperelaisille ja heipat muillekin. Nähdään.